Tervetuloa kierrokselle Laivajärvi-taloon. Hulppee versio. Maksimikokoinen olohuone, keittiömoduli ja vielä korotetulla huonekorkeudella, niin on koko ajan näköä. Lähdetään tästä liikenteeseen. Siinä arkieteinen on asennettu seinän sisään liukuovi. Todella näppärä tässä kohtaa. Käyntiluukku, tuulettuvaa lämpimää alapohjaa ja perinteisesti talotekniikkaa sijoitettuna tänne. Laivajärvessä nämä 3 makuuhuonetta on täällä päädyssä. Eteiseen kaapistoon on lisätty myöskin yläkaapit. Kierretään tosta noin makuuhuoneet läpi. Kaapit on korotettu mikään makuuhuoneissa kaikissa kattoon asti. Korkataan tuo vessa tosta vielä. Vihreätä sävyä on kivasti laitettu joka paikka. Sitten tää valtavan kokoinen olohuonekeittiö ja upea vihreäsävyinen kaluste. Ja myöskin takkautettu talo. Katsotaan täältä tää Laivajärvessähän tää keittiön takana vielä tämmönen pienempi makuuhuone. Ja sitten talon master bedroom. Tässä laitetaan pohjakuva taas vaikka tänne videon perään, niin pääsee vähän paremmin kärrylle, että mitä on missäkin. Ja täällä on sitten master bedroomista oma kylpyhuone ja WC. Ja sitten täällä on myöskin ruokakomero, jonne on sijoitettu pakastin. Ja sitten siellä on ihan vaan hyllytilaa kuiva-aineille ja muulle. Kodinhoitohuone, josta on sitten käynti ulos. Ja sitten vielä pesuhuone ja sauna. Parisuihkua, WC-istuin ja allas ja peili. Hulppeen kokoinen tämäkin. Tyylikästä laatta. Sauna on ihan perus. 6 paneelilla.